Mä niin monta yhtä Jeesusta, kun se on lähestynyt. Jotakaan vuotta niitä vittu. Ai vittu sä oot hyvä! Tuli... Okei, tehdään diili. Sä saat tää, no. Voi vittu, mä poistin se. Okei, sulla ei tule! Matti, se ei meillä oo mitään kopteria. Miten mä mun koutsulle päähän? Mitäs meni? Tähän jäi! Mitä vittua? Mä jään. You believe in yourself, it will get you through it. Oliko se ihan sama kuin oli? No nyt kuskipyörtöjä, vittu, ei saatana. Tässä on muuten